Tämä tapahtuma on jäänyt ralliautoilun historiaan huikeana suorituksena. Vuosi on 1967. Kone lämpäs aikaisemmilla pätkillä jossain määrin. Ja mä ajattelin, että tehdään näin, että mä jätän konepelin vähän rauhalle. Meillä oli erittäin vahva nahkaremmi. Mulla oli sieni täällä ensimmäisen lukon välissä sillä lailla, että konepäytti jäi näin paljon auki, että saisi enempi ilmaa. Ja kun me mentiin sitten Oonin pohjaan noin puolessa välissä, niin yhtäkkiä se konepeltti pamahti pystyyn. Ja ei ollenkaan sillä lailla, kun se normaali asento on, vaan se löi tuulla siinä asti sen, ettei sieltä nähnyt mitään. Mutta onneksi oli pieni auto ja tuttu tie, niin vähän pääsi kattoo sivuikkunoista. Ja en mä muista, olinko mennä neljänneksi nopein tai jotain tämmöisellä pätkällä sitten. Että siinäkin tuli esiin se minin ketteryys ja pieni koko. Timon kartturina tuossa minissä istuu Pekka Keskitalo, joka muistaa tuon tapahtuman varsin hyvin. Ja mä ehdotin, että mä käyn lyömässä sen kiinni, niin Timo vaan kirosi ja paino kaasua syvemmälle. Näkikö sen mitä? No, Timo heitteli sitä autoa sillä lailla, että hän näki jotain, mutta minähän en nähnyt sitten muuta kuin yleisöä siellä tien laidassa. Oliko teillä nuotit jo siihen aikaan käytössä? Oli, mutta ei niitä tarvittu siinä. Se pätkä oli niin selvä Timolle aina, ettei siinä nuottia luettu. Pekka istui Timon kyydissä vuosikausia. Parin yhteistyö toimi kerrassaan mainiosti. Meillä ei ollut sanan harkkaa yhtään kertaa, ei pienintäkään. Mikä se oli niin Timon salaisuus tuohon hurjaan vauhtiin? Hän oli ihan ilmiömäinen. Sehän tiedettiin jo häntään. Minä menin 64 hänen viereensä, niin hän oli jo näyttänyt kykynsä ja kyntensä niinä edeltävinä vuosina, että se ei ollut mitään uutta silloin enää, mutta kyllä sitä ihmetteli vaan. Kilpailu-uransa Keskitalo lopetti 1973 ja siirryttyään työstään eläkkeelle vuonna 2003 hän palasi Helsingin seudulta kotitanhuvilleen Asikkalan Vääksyyn, jossa hän menehtyi vuonna 2007. Hidastuksesta näkee, kuinka Timo yrittää työntää päätään ulos minin ahtaasta oikeanpuoleisesta sivuikkunasta nähdäkseen jotain. Ohjauspyörä brittien tehdasautossa on siis oikealla puolen autoa. Neljäs sorateiden Grand Prix eli suurajojen